No niin, oikein hyvää huomenta ja tervetuloa tänne webinaariin. Tänään meillä on aiheena taloushallinto ja CRM. Meillä on vieraana Kivisen Terhi Finago Pro Counterilta. Tervetuloa Terhi mukaan. Kiitos. Huomenta myös mun puolesta kaikille. Ja pari sanaa käytännön järjestelystä, eli kysymyksiä voitte esittää tuohon chat-ikkunaan. Me vastaillaan tuossa lopussa kysymyksiä, me on varattu sille hyvin aikaa. Ja tämän webinaarin jälkeen saatte tämän webinaaritallenteen sähköpostiin. Pystytte palaamaan aiheeseen sitten helposti, jos tarve vaatii. Käymme tänään tosiaan CRM läpi, CRM-integraatiota läpi, miten sitä kannattaa lähteä rakentamaan, mutta aloitetaan oikeastaan koko homma siitä, että kun meillä on Terhi täällä vieraana, niin Terhi saa vähän kertoa, kuka on, mistä tulee ja vähän totta kai myös ProCounterin puolesta, että mikä se ProCounterin ohjelmisto. Ole hyvä, Terhi. Joo, kiitos Jani. Joo, olen tosiaan toimin Accountor Finagolla partnermanagerina, eli teen paljon töitä yhteistyökumppaneiden kanssa ja vedän erilaisia hankkeita ja hyvin, hyvin monipuolista hommaa. On ollut kyllä talossa jo pidempään, että 7 vuotta tuli täyteen nyt kesällä. Ja tosiaan niin Accountor Finago on osa Accountor-konsernia ja Finagon niin kuin, toiminnassa on nyt sitten niin kuin enemmän ohjelmistot keskiössä, eli meillä on käytännössä kaksi taloushallinnon ohjelmistoa, ProCounter ja Tikon sitten saman katon alla. Ja meidän tuoteperheestä sen verran, että sieltä löytyy tosiaan sekä niin kuin tilitoimistolle ratkaisuja ja sitten myös ihan niin kuin pienelle ja keskisuurelle yritykselle. Ja on tämmöinen niin kuin esimerkiksi ProCounteria pystyy tilitoimistoja joko käyttämään yhdessä tai sitten ihan erikseen löytyy ratkaisut kumpaankin tarpeeseen. ProCounterissa ja Tikonissa molemmissa löytyy käytännössä kaikki työkalut yrityksen taloushallinnon hoitamiseen. Et siellä on hyvin kattavasti laskutuksesta, kirjanpidosta, palkanlaskentaan ja näin. Et monipuolisesti kaikenlaista. Ja tosiaan keskitytään ehkä enemmän ProCounterin puoleen nyt sitten niin kuin tässä näin. Kyllä, ProCounteri. ProCounteria on esimerkiksi meillä ollut käytössä tässä jo vuosia ja on siihen saatu ihan sujuvat prosessit integroitua myös sitten meidän omaan käyttöön. Mutta palataan varmaan vähän tuohon, miten ProCounteria käytetään ja mikä se on se ProCounterin vaihe tai taloushallinnon vaihe tuossa CRM-integraatiossa, miten ne linkittyy toisiinsa, mutta mä rupean kertoa vaikka vähän muutamia sanoja siitä, että miten CRM-prosessia kannattaa lähteä rakentamaan. Muistuttaessani laitan vielä näytönjaon päälle, niin te näette saman kuin minä, että mä vaan rupean täältä kertomaan dioja itselleni. Näin. Kun saadaan vielä ne dioja. Näkyykö Terhi minun dia vai näkyykö jotain muuta tällä hetkellä? Näkyy dia hyvin. Yes, hyvä. Eli oikeastaan ensimmäiseksi lähdetään näistä CRM-integraation hyödyistä liikenteeseen. Eli ihan ylivoimaisesti tärkein integraatiohyöty on ajansäästö. Eli kun integroitte CRM, niin teidän ei tarvitse syöttää tilauksia sekä CRM että sitten laskutusta varten tuonne taloushallinnon puolelle, vaan että ne on aina ajan tasalla ja sitten myös se laskujen lähetys voidaan sieltä automatisoida tarvittaessa, että te ei tarvitse periaatteessa, kun myyjä klikkaa CRM:ssä, että hei, nyt tuli kauppa, niin siitä voidaan vaikka saman tien saada lasku lähteä. Toinen tärkeä asia on tämä tietojen ajantasaisuus, eli sekä CRM että taloushallinnon tiedot pelaa yhteen. Niin nähdään esimerkiksi, että onko asiakkaat maksanut laskut. Jos ei ole maksanut, niin sitten tiedetään reagoida siihen. Ja myös sitten nämä, vaikka esimerkiksi asiakastiedot,
niin saadaan päivittyä näitä järjestelmiä välillä, jolloin aina lähtee laskut oikeaan osoitteeseen. Sitten kolmas tärkeä pointti on tuo skaalautuva kokonaisuus, eli kun teillä kuitenkin liiketoiminta on tavoitteena yleensä kasvattaa, niin sieltä tilausmäärät ja asiakasmäärät kasvaa, ja mitä enemmän sinne määrät kasvaa, sitä enemmän sinne rupeaa tulemaan käsityötä, kun taas jos kaikki on automatisoitu, niin se myyntimäärien kasvaessa teidän työmäärät ei lisäänny, vaan automaatio skaalautuu automaattisesti siellä taustalla. No sitten muutama sana siitä, että miten luodaan hyvää myyntiprosessi. No, se tietenkin perustuu ennen kaikkea asiakkaan tarpeisiin, eikä niin, että lähdetään määrittelemään sitä vaikka järjestelmien teknisten rajoitteiden kautta, vaan se, että asiakas pidetään siinä keskiössä. Ja kuvaa selvästi sitten tietenkin jokaisen vaiheen, mitä siinä myyntiprosessissa on, silloin myyjän tai asiakaspalvelija on niin paljon helpompi operoida, kun hän tietää, että mitä tehdään, minne kirjataan ja miten mennään, eikä niin, että hänen täytyy aina miettiä, että no miten tässä vaiheessa nyt pitäisi edetä. Ja yleensä on erittäin tärkeää, että se prosessi on kuvattu sekä graafisesti että kirjallisesti, jotta sitä on helppo sitten noudattaa, että ei ole vaan tämmöinen, että kirjaa CRM:ään, niin kuin mitä tämä ohjeistus pahimmillaan on. Ja erittäin tärkeä asia on myös tuo, että huomioidaan sekä myyntiprosessia ennen tapahtuvat vaiheet, esimerkiksi markkinoinnissa, mitä siellä on tapahtunut markkinoinnin puolella, ja se on nähtävillä myyjällä, ja samoin myös, että mitä tapahtuu myynnin jälkeen, eli mitä liittyy toimitukseen ja mahdolliseen jälkimarkkinointiin. Niin kaikki nämä pitää totta kai olla nähtävillä, eikä niin, että tarkastellaan sitä myyntiprosessia niin kuin irrallisena prosessina näistä kaikista muista. Ja prosessi määrittelee tosiaan ne toimintatavat jokaisen prosessin vaiheeseen ja nimenomaan niin, että se asiakkaan ostokokemus on siellä keskiössä. Ja tietenkin nämä ohjelmistojen väliset tietovirrat tulee huomioida siinä prosessia suunnitellessa, että ei päädytä siihen, että tieto ei liiku tai sitten, että sitä joudutaan siirtämään käsi. Sitten muutama sananen siitä, että minkälainen manuaalinen prosessi on ja miten se voidaan automatisoida ja mitkä hyödyt siitä automaattisesta prosessista teille sitten syntyy. Eli manuaalisessa prosessissahan pahinta on se, että niitä tietoja joudutaan siirtämään tai syöttämään moneen järjestelmään käsin, kun taas automaattisessa prosessissa se kaikki voitaisiin automatisoida, vapauttaa aikaa siihen myyntityöhön, mikä kuitenkin ne eurot sitten lopulta tuo. Ja manuaalisessa prosessissa monesti kirjataan tilaukset, tuotetiedot eri ohjelmistoihin käsiin. Siitä voisi päästä automaattisen prosessin avulla helposti eroon. Sitten tilaus kun päivittyy toimituksen osalta tai maksamisen osalta, niin niitä statuksia joudutaan tarkistelemaan eri järjestelmistä, kun taas automaation avulla ne statukset voisi olla nähtävillä kaikissa järjestelmissä. Sama varastosaldojen osalta niitä siirrellään käsin tai jonain Excel-taulukolla, kun ne voisi päivittyä reaaliajassa. Ja mikä tärkeintä, automaatio eteen esimerkiksi kirjoitusvirheiden. Ja mikä on monelle, varsinkin just siellä asiakasrajapinnassa työskentelevälle henkilölle ollut tärkeää, niin automaattinen tiedonsiirto vapauttaa sitten resursseja siihen asiakkaiden kanssa vietettyyn aikaan, ja aika harva myyjä nyt rakastaa sitä tietojen syöttämistä käsin. No sitten miten esimerkiksi taloushallinnon ja CRM:n rooleja kannattaa miettiä, niin mitä tekee CRM? No CRM nimensä mukaisesti asiakkuuden hallintajärjestelmä. Se asiakasdatan hallinta tehdään siellä, viestintä asiakkaille tehdään CRM:n kautta. Siellä seurataan neuvottelujen etenemistä,
mä laajentasin tätä vielä sen verran, että seurataan käytännössä koko sitä myyntiä, ennakoidaan, budjetoidaan, suunnitellaan, johdetaan se myynti sen CRM:n avulla. Ja sitten toimitusten seuranta voidaan tehdä totta kai CRM:ssä. Sitä voitaisiin totta kai tehdä tuolla taloushallinnon puolella myöskin, riippuu vähän millä tavalla sen prosessin rakennat. Ja esimerkiksi tyytyväisyyskyselyt on totta kai CRM:n heiniä. Taloushallinnon puolella sitten selkeitä tehtäviä on laskutus, laskujen lähetys, myyntilaskujen hallinta ja reskontraseuranta. Ja sitten tuo kirjanpito tietenkin viimeisenä, mutta ei myöskään tietenkään vähäisimpänä. Eli kaikki tämä taas tapahtuu siellä taloushallinnon puolella. Ja täältähän tulee just esimerkiksi tuo myyntilaskujen status sellaisena asiana, että se on hyvä taas palaamaan tuonne CRM-puolelle, että myyjä näkee, että okei, asiakas on nyt myös maksanut laskussa ja heille uskaltaa hyvin myydä sitten myös lisää. No tässä on tämmöinen yksinkertainen esimerkki CRM ja taloushallinnon välisestä tiedonsiirrosta. Tässä tämä roolit on seuraavat, eli CRM-puolella hallitaan tosiaan niitä asiakkuuksia ja tilauksia. Flashnode siirtää tiedot sitten tuonne taloushallinnon puolelle, jossa myynnit sitten joko kirjataan suoraan myyntilaskuiksi tai tehdään niistä myyntitilauksia. Eli periaatteessa te voitte huolehtia toimitukset joko tosiaan taloushallinnon puolelta tai CRM-puolelta. Molemmat on mahdollisia. Siihen on nuo sekä vaihtoehto A että vaihtoehto B. Siinä tapauksessa tietenkin, jos tilaus on toimitettu jo tuolta CRM-puolelta, sieltä puolella käsitellään noita toimituksia, niin yleensä taloushallinnon rooliksi jää siinä tapauksessa vaan huolehtia, että laskut lähtee asiakkaille. No tässä on sitten oikeastaan tuosta edellisestä pikkusen laajempi tapaus, eli pikkusen tarkennettu prosessia. Eli CRM:ssä tehdään edelleen tilaus, siirretään se tilaus heti tuonne, kun kauppa on voitettu, taloushallinnon puolelle. Siellä siitä luodaan lasku tai merkataan myynniksi, jos haluatte toimituksia huolehtia tuolta taloushallinnon puolelta. Sen jälkeen lasku menee maksetuksi ja sitten tilausstatus voidaan siirtää takaisin tuonne CRM-puolelle. Ja oikeastaan tässä Terhi voisi vilauttaa ehkä tai kertoa tuosta ProCounterin päästä, että mitä tuolla niin kun, siitä kun lasku siirretään tuonne ProCounteriin, niin mitä siellä ProCounterin päässä tapahtuu, kunnes se laskun käsittely on saatu täysin valmiiksi, tilastotus voidaan palauttaa tuonne CRM:ään päin. Joo, kyllä. Mulla on itse asiassa tässä tämmöinen havainnollistava kuva, niin mä voisin näyttää sen tuosta. Joo, pitääköhän mun lopettaa tämä näytön jakaminen tältä. Siksi aikaa, että saadaan sulta näytön jako päälle, niin näin. Ole hyvä, laita vaan. Joo, kiitos. Katsotaan tuosta. No niin, näkyykö oikein näköinen? No niin, hyvä. Joo, tässä on tosiaan kuvattu nyt sitten, niin kuin mitä käytännössä taloushallinnon päässä tapahtuu. Eli tuolla tosiaan, kun lähdetään tuolta vasemmasta reunasta, niin siellä tilaustiedot tulee CRM:stä ja sieltä tulee sitten myyntilasku. Tosiaan niin kuin Jani sanoikin, niin voi tulla myös myyntitilaus. Se riippuu sitten tietysti siitä mitä on niin kuin sovittu ja miten halutaan toimia. Mutta tässä tulee myyntilasku taloushallintoon ja se tulee avoimena reskontraan ihan normaalisti, ihan samalla tavalla kuin, niin kuin laadittaisiin käsin myyntilasku suoraan taloushallintojärjestelmään ProCounteriin.
No sitten kirjanpito muodostetaan automaattisesti sinne laskulle, eli laskun taakse muodostuu kirjanpitoviennit oletustiliointien perusteella. Voidaan esimerkiksi hyödyntää asiakaskohtaisia oletustiliointeja tai tuotekohtaisia oletustiliointeja, miten sitten halutaan. Sitten tosiaan ne viitemaksut noudetaan pankista automaattisesti. Yleensä tapahtuu se nouto kerran päivässä. Ja tosiaan sitten kun siellä on oikealla viitteellä asiakkaat maksaneet, niin ne viitemaksut kohdistuu oikein siellä reskontrassa ja kuitataan sitten laskut automaattisesti maksetuksi. No sitten täällä on tietysti tämä poikkeustapausten käsittely, sitten jos ei olekaan ollut oikealla viitteellä maksettua laskua tai on jotain muita, joudutaan maksumuistutusta tai perintään siirtoa tekemään, niin ne hoidetaan sitten taloushallinnon puolella. Ja sieltä laskuilta ne tiedot ui suoraan raportointiin ja viranomaisilmoituksille, jolloin ei siinäkään tarvitse sitten niin kuin tehdä enää käsin töitä. Ja tosiaan tässä nyt puuttuu itse asiassa tästä vielä se just, että siirretään se status sitten sinne niin kuin CRM:ään päin myöskin siitä maksetusta laskusta. Näin, mutta tässä oikeastaan niin kuin hyvin, hyvin suoraviivaisesti kuvattuna sitä prosessia. Kyllä, eli tuohon käytännössä periaatteessa koko prosessi, jos asiakas vaan maksaa oikealla viitteellä laskun, niin siihen laskun maksamisen prosessikin saa ihan täysin automatisoitua. Tässä laskutuksen ja maksamisen seurannan prosessissa saa täysin automatisoitua, ja parhaimmillaan se ei vaadi ollenkaan niin kuin manuaalista työtä tuokaan. Kyllä. Yes. Joo, jos mä siirrän sulle esitysvuoron nyt sitten. Noin. Yes, laitetaan täältä vielä näyttö uudelleen jakoon. Näkyykö taas? Joo. Kalvo. Mm-hmm. Okei, okay. Yes. Täältä voisi mennä laittaa vielä tuon kuva esityksen päälle, niin näkyy ehkä vähän isompaa vielä sinne. No tuossa oli tuo prosessi, joka käytiin läpi, niin sitten oikeastaan tämä, esimerkiksi lähtee kalvot menemään itsestä eteenpäin. Automatiikka pelaa siis tässä esityksen eteenpäin viennissäkin, mutta lähti vähän turhan nopeasti laukkaamaan. FlashNoden palvelusta muutama sana. Eli mitä meidän palvelu sisältää, niin me lähdetään aina asiakkaan kanssa liikkeelle siitä, että tehdään se tarvekartoitus, että millä tavalla CRM kannattaa yhdistää taloushallintoon, tai jos olette vielä varhaisemmassa vaiheessa, että mikä CRM pitäisi olla, niin mietitään totta kai sitä, voidaan pohtia, että hyviä vaihtoehtoja on esimerkiksi Salesforce tai WebCRM, Pipedrive soveltuu joille tosi hyvin. Nämä on taas sellaisia, että niin kuin, me ei ole CRM-asiantuntijoita, mutta me voidaan vähän antaa vinkkejä siitä, että mistä asiaa kannattaa lähteä kartoittamaan. No sen jälkeen, kun olette miettinyt sen teidän prosessin, että miten te sitä myyntiprosessia niin haluatte pyörittää, niin, ja valinnut sen jälkeen sen parhaan softan siihen, niin ja haluatte siihen integraation, niin sitten me mennään tuohon käyttöönottovaiheeseen, eli määritellään, millä tavalla asiat pitäisi siellä liikkua, katsotaan asetukset kuntoon ja tehdään sille käyttöönotto. Tarvittaessa pidetään koulutus, mutta usein koulutusta ei ole edes tarvittu. Että asiat kun rullaa taustalla, niin se on sen verran yksinkertaista, että sitä ei tarvitse paljon edes välttämättä läpi käydä. No sen jälkeen aktiivinen integraatio pyörii siellä ohjelmistojen välillä taustalla. Hyvä integraatio sinällään ei näy asiakkaalle edes mitenkään muuten, että ne tiedot nyt vaan päivittyy niiden järjestelmien välillä. Ja me taas siellä taustalla huolehditaan tuo päivittäinen operointi, eli ylläpito, tarvittaessa asiakaspalvelu, jos teillä on jotain kysyttävää, tai jos on jotain poikkeuksia, että joku tieto ei esimerkiksi mennytkään läpi jostain syystä, niin me viestitään niissä teille, että tieto ei jää koskaan hukkaan.
ja me huolehditaan myös päivitykset, kun tulee uusia ominaisuuksia rajapintoihin tai rajapinnat muuttuu, niin me huolehditaan, että ne pysyy myös ajantasalla koko ajan. Lisäpalveluna meitä tietenkin onnistuu prosessikoulutusta, konsultaatiota, eli voidaan käydä sitä teidän myyntiprosessia läpi, että miten se kannattaisi esimerkiksi rakentaa, tai sitten toinen, mitä jonkun verran tehdään, on se, että jos teillä on sellainen CRM käytössä, joka ei ole meillä valmiiksi tuettujen listalla, niin me voidaan tarvittaessa rakentaa se integraatio myös projektina. Silloin hinnoittelumalli on vähän erilainen kuin mitä noissa meidän vakiotoimituksissa. Noissa meidän vakiotoimituksissa me päästään hinnoittelussa tuommoisen tyypillisen keissin osalta mennään jossain vähän vajaan 200 euron kuukausimaksussa, ja aloituskustannus riippuu vähän sitten siitä teidän CRM-järjestelmästä, mikä se on, mutta on tyypillisesti jossain noin 1 000 euron luokkaa, ja sillä saatte avaimet käteen palvelun sitten käyttöön. No, tuossa olikin vielä noita yhteensopivia ohjelmistoja, jotka meiltä löytyy valmiina tuolta CRM-puolelta. Ja oikeastaan viimeiset sanat, mihin mä haluan päättää webinaari ennen kysymyksiä, on se, että teidän kannattaa lähteä etenemään joko niin, että buukkaatte vaikka mun kanssa tapaamisen tuosta linkistä, ja voidaan käydä sitä teidän prosessia ja ohjelmistoja läpi, että miten niitä kannattaa lähteä automatisoimaan. Tai toinen vaihtoehto, että meillä on tuommoinen CRM ja taloushallinnon yhdistämiseen opas. Sen voi ladata tuolta meidän nettisivuilta. Siinä alkaa, tulee niin kuin tässä tätä samaa asiaa vähän laajemmin. Voitte tutustua aiheeseen ja vaikka sen jälkeen sitten ottaa meidät mukaan siihen keskusteluun. Ja jos tarvitaan, niin tarvittaessa otetaan sitä vaikka perhekin mukaan, jos tarvii sitä ProCounterin puolta miettiä tarkemmin, mutta mulle myös se ProCountry on kohtuu tuttu järjestelmä, että mä pystyn siitä aika paljon antaa myös sitä apuja, että miten se prosessi kannattaa suunnitella. Eli tässä oikeastaan kalvot, mitä oli tarkoitus käydä läpi ja oliko perhillä vielä lisättävää tai muuta ennen kuin mennään kysymyksiin? Ei tässä vaiheessa lisättävää. Tsekataanpas. Ei ole vielä ainakaan chattiin tullut kysymyksiä. Jos on herännyt ajatuksia, niin ei muuta kuin antaa tekstin laulaa. Jos kysymyksiä ei nouse tässä vaiheessa, niin minä kiitän Terhiä. Kiitos kun tulit tänne meidän mukaan ja kiitoksia kaikille osallistujille ja oikein mukavaa päivänjatkoa kaikille. Kiitos, mukavaa päivänjatkoa. Moi moi. Moi.